Hyvää iltaa, arvoisa Assembly Winter. Onko teillä ollut hyvä meininki? Jes, kyllä se vähän lähtee meteliin, mutta kyllä me saadaan vähän enemmän. Vielä vähän hypeä! Jes! Tervetuloa nauttimaan hienosta Overwatch-turnauksen finaalista. Omen by HP Overwatch-turnaus on kestänyt nyt 2 päivää. Pelkästään finaalipäivän osalta, tai päivien osalta, tai viikonlopun. Siihen oli pitkä matka karsinnassa, josta moni joukkue putosi matkan varrelta, ja nyt ollaan päästy siihen tilanteeseen, että vain 2 on jäljellä. 2 joukkuetta, jotka pääsivät kutsuilla. 4 joukkuetta aloitti. FC Lahti Menase putosi, Team Nemesis putosi. Ja nyt on aika nähdä, kenet aiotaan kruunata täällä Suomen Overwatch-tähtitaivaan suurimmaksi tähdeksi, kirkkaimmaksi, hohtavimmaksi, joka aiheuttaa suurta kateutta kaikkia muita kohtaan. Ja pokkaa ihan komeen palkinnon mukaan plus 5000 euroa. Se on mun mielestä aplodiarvoinen suoritus, eikö? Loistavaa. Kuka se siis tulee olemaan? Kutsutaan lavalle meidän molemmat joukkueet. Aloitetaan ensin joukkueesta, joka on joutunut taistelemaan kynsin ja hampain finaalipaikasta, käyden haastamassa oman vastustajansa jo aikaisemmin. Ja valitettavasti käyden hakea pikkasen sellaista ekstra vauhtia sieltä ala-bracketin puolelta. Antakaa suuret aplodit Ense eSportsille! Ja heitä vastassaan. Vihreään ja mustaan pukeutuva, yhtäkään karttaa hävinnyt joukkue. Team Gigantti! Jos voin pyytää kapteenit vierelleni, viimeiset fiilikset ennen suurkoitosta. Meillä vähän mikki antaa hauskaa ääntä. Olba vieressäni toisella puolella RCK. Olba, miten tällaiseen koitoksella? Eli edelleenkin semmoinen perusurheilun ja hengen, hyvän hengen terveyden peruspilarit, niitä kun noudattaa, niin sillä pääsee pitkälle. Kyllä. Mitä on hyvä ruokavalio? Vähän salattia ja pikkusen lihaa ja vettä päälle. Siinä kuulitte. Nyt Gigantti on ollut teille melkoinen piikki teidän lihassa niin sanotusti, tai salaatissa riippuen ruokavaliosta. Niin millä tavalla sä uskot, että te voitte voittaa heidät tämän turnauksen aikana vielä tämän finaalin osalta? Omaa peliä ei anneta armoa. Loistavaa. Sitten treenaaminen, hyvä ruokavalio. Pitääkö nukkua? Kyllä se nukkuminenkin kannattaa, mutta näin viime yön unien perusteella, niin kyllä tultiin voittaa hakemaan kotti. Eli ihan niin kuin mennään ennustuspohjalla ja annetaan vaan mennä tuurille ja fiilikselle. Kyllä. Ei ehkä tuurilla, mutta taijolla. Se on oikein loistava. Mulla ei oikeastaan ole mitään. Mä luulen, että yleisö kiinnostaa enemmän niin nähdä se matsi, kun kuunnellaan mun höpötyksiä, niin kätelkää, olkaa hyvä. Ja näin ollen meillä ollaan valmiita laukaisemaan käyntiin ensimmäinen ottelu näiden kahden joukkueen välillä. Ense eSports vastaan Team Gigantti, Casterit, Panky ja Commander X, Tomba ja Tseitsei, olkaa hyvä. Koppi tuli tänne. Kiitoksia erittäin paljon lavarannalle taas Tonttu sanaisen arkun avaamisesta ja mukavia viimeisten hetken kyselyitten kyselemisestä nimenomaan joukkueiden kapteena, tai sinä äsken kuultiin on RCK sekä Olppaan kommentteja. Tervetuloa kaikille sinne kotikatsomuille. Sekä myöskin tänne nimenomaan meidän väkijoukon sekaan katselemaan Omen by HP-turnauksen finaalipeliä, jossa yhteen ottaa Team Gigantti ja Ense eSports. Teidän kanssa kertomassa taas jälleen kerran viimeisimmän hetken tilanteet. Tomppa sekä JJ, hyvää iltaa. Joo, nyt voidaan jo melkein puhua. Voidaan. Illasta tässä kohtaa. Enää ei ole iltapäivä, nyt on ilta. JJ! Kerro mulle vähän näistä rivalista nyt, mitä tullaan näkemään. Sä oot nyt ottanut erittäin tiukkaa kirjaa, miten joukkueet on pelannut viikonlopun aikana ja miten ovat menestyneet. Kerro mulle nopea briefingi, miten joukkueet on päässyt tänne asti ja millaisilla tuloksilla? No, jos lähdetään ihan yksinkertaisesta faktasta, että Gigantti ei ole hävinnyt tähän mennessä karttaakaan, niin siitä saadaan ehkä jonkinnäköinen osviitta siihen, että kumpi tässä ehkä lähtee ennakkosuosikkina. Mutta toisaalta
koittaa siitä vähän rentoutua, kerätä. Siellä on lämmöt päällä varmasti. Ja no, siellä on varmasti kova halu näyttää, että se 3-0 ei ole se totuudenmukainen tasoero näiden kavereiden välillä, vaan siellä tullaan aivan varmasti kovaa päälle. Ja no, edelleen nousee se kysymys siitä, että kumpi on kattonut sen edellisen pelin perusteella, tehnyt niitä pieniä muutoksia, mitä tässä kerkee tekemään, ja sitten mikä on lopputulos sen pohjalta. Mä oon melko varma, että ensi haluaa olla se joukkue, joka ottaa nimenomaan ensimmäisen voiton Giganttia vastaan, ja miksei jopa kaikki kolme, nimittäin juurikin se, että ensi kävi tosi pitkän taistelun Nemesistä vastaan saadakseen tämän kyseisen paikan, ja nyt ovat päässeet tänne asti finaaleihin. Ja vastaavasti sanon vaan. Niin, että se mistä mä tykkään nyt tuossa ensin pelissä tällä hetkellä, niin Nemesistä vastaan huomattiin, että siellä tehtiin selkeästi se vaihdos, että Olpa otettiin Tsarjalle ja Lalli pistettiin pelaamaan Chancre Traceria. Mm. Ja sillä saatiin tehtyä tosi paljon tosi hyviä asioita. Ja no, ensin kannalta mä tässä toivon, että samalla tyylillä jatketaan, koska se tuntuu tällä hetkellä olevan se ensin toimiva pelityyli. Ensimmäinen kartta, mitä tullaan pelaamaan, on jo meille tutuksi tullut Control Mappi nimeltä Nepal, ja juuri kun oltiin päässyt kartan puolelle, huomaa, että LHC Cloudi putoaa. LH Cloudi. Mä aina vetin sen C jostain, kun mä sut sinne. LH Cloudi putoaa servulta ja pistää pelipausille, joten jauhoitaan siis lisää vielä asiasta. Olin asiasta kommentoimassa jotain, mutta mitäköhän mä nyt menin, tää pausi sekoitti mun pääni. Olin sitä sanomassa ainakin tässä, että juuri kuten tuossa sanoikin, niin huomattiin se, että ehkä parempi pistää sitä Olpaa nimenomaan ainakin sen Tsarjan kiinni, koska se ainakin toimi tosi pitkään noissa tilanteissa. Ehkä taas se Hitskanin pelaaminen ainakin aamun peleissä Giganttia vastaan ei ollut juurikaan ihan taas sitten parhaimmassa vedossa nähdäkseen, että olisi toiminut. En tiedä, mitä mahtaa käydä nyt asian tiimoilta. Joo, ja siis nyt on mielenkiintoisia match-uppeja tässäkin pelissä. Jos ruvetaan miettimään, siellä on kaksi kovaa diivaa vastakkain. Joo, ja tässä nyt on tämän päivän aikana nähty, että se diivan arvo, merkitys korostuu siinä, että saadaan syötyä niitä kaverin ulteja, ja sitten kun heitetään hyvät omat ultit, niin sillä saadaan vielä haettua paljon tappoja. Eli se on yksi niistä matchupeista, ja toinen on se, että jos pelataan depseillä, jos siellä on sankratti molemmilla, niin Lalli vastaan Nilli. Siinä on kanssa yksi semmoinen matchup, mitä kannattaa seurata. Kerrassaan siis huikea kaksin taistelu. Juuri odottamaan, että kuka hoitaa sen oman roolin parhaiten. Gigantti lähtee saman tien lujaa tuonne takalinjaan kiinni. Fightit menee sinne osin, että molempia tiimen junkratit, niin Nil kuin Lalli putoo pois jo tuossa ensimmäisen fightin yhteydessä. Ja nyt on kyllä mielenkiintoinen tässä nähdä, miten tämä ensin saman tien lähti. Ei lähdetty sille perinteiselle tyylille haastamaan, vaan otettiin tämmönen omanlaisensa taktiikka. Laitettiin Ruopelle Orisa, ja kohta nähdään tuo. Mutta miten se tuottaa tulosta, kun Ripa sekä Davin pystyi viimeistelemään niin Ruopen kuin Elfin pois pelistä. Tai ainakin tästä oikeastaan tilanne kolmeen vastaan viiteisiä, kun mikin matkalla taas täällä on ollut Lalli. Mutta ei pääse tuohon mukaan, ja ensimmäinen piste menee Gigantin haltuun, että he pääsevät puolustamaan. Kun sen sijaan ensin rupeaa tässä kohtaa taas laittamaan ihan uutta puolustuslinjaa pystyyn. Ja iso ongelma tässä kompissa on se, että kun sä et pelaa Moiraa tällä hetkellä, vaan sä pelaat Zeniattaa, niin se hiilimäärä tippuu tosi paljon. Ja no, sitten jos siellä on tankkeja, niin niitä ei oikein saa pidettyä hengissä. Eli tällä hetkellä toi on vähän tommonen sekakomppi, mikä tuntuu olevan ensellä. Et siellä ei ole kunnon dive, mutta siellä ei ole kunnon tankkikomppi. Ja tällä hetkellä kyllä näyttää, että Gigantti rankaisee siitä armottomasti. Oo, ja kyllä sieltä tulee näitä pikkejä. Siellä on mihin käppäin toisella puolella vaikka Nilli sekä RCK pystyy kyllä viimeistelemään peliin. Muuten siellä koittaa näkeä vielä kaalikulutta paremmin mukaan aikaa. Näkee kuitenkin paremmassa idaksi hypätä ulos mapista. Ja 33% reilu vielä risat sinne päälle. Edelleen hallitsee tilannetta. Ja ulti etu ehdottomasti laitan kyllä Gigantin puolen taas. On, ja tällä hetkellä Gigantilla ei ole mitään suurta hätää ollut tässä. Että aika selkeitä fightteja, tiedetään mitä tehdään. Ja no, ensin ei tällä hetkellä ole semmoista selkeitä pelisuunnitelmaa. Tuntuu vähän siltä, että ei oikein tiedetä mitä tehdään. Yksi mikä varmasti on, että saatan tähän väliin snappelta tuota ultia sekaan, nimittäin transsit päälle. Veikkaan nimittäin, onko tämä tarpeeksi riittävä verrattuna tuohon Moira healingiin. Muuten nimittäin transsi loppuu hyvinkin näkäiseen verrattuna tuohon Moira ultiin. Pikit, mikä vaihtaa omistaja Davin. RCK palaa takaisin taas. Lähetä ruutuu RCK, mikä tekee iso pelit, kun saadaan siellä Ruopelta näköjään pois. Damaketet sää Elfimistä samalla. Ei nyt ehkä niin kamalainen se on kumminkaan. Ja Ense kirii kiinni. 75% tulee saamaan tässä, kun tämä saittia käpättyä aika lailla pari avasta sitten vajaa. Mutta kyllä, nimenomain Ense ottaa tähän väliin pointin haltuun. Just kun meni roustaamaan, että onko tämä Snapleiden niin hyvä, niin nappe vaan näyttää, että kyllä tämä toimii. Kyllä, sieltä saatiin nyt hyvin. Hyvin otettua saitti haltuun sitten. Ja nyt nähdään sitten, miten toi toimii puolustaessa, kun sieltä Gigantti tulee tällä
omalla kompillaansa Oiran kanssa lujaa päälle. Nyt haetaan kyllä muuten se läpitte. No kyllä se pääsee läpitte, kun ei siellä pelata edelleenkään diivaa. Ja siitä rankastaa saman tien. 2-3 saitilla. Katsotaan ne Olpa sekä Ruopi koittaa pistää Klaudille, Ripalle ja RSK:lle hanttiin. Mutta ei siinä näytä pystyvänsä enempää. Juuta ottaa pakkia. Ja tuo oli mun mielestä aika hyvin otettu huomioon, että kun ei ole diivaa, niin voidaan vetää ihan mapin toiselle puolelle Graviton, johon Nilli tulee omalla bladeille se vielä sekaan. Joo, siinä saatiin varmaan hyvä Graviton sisään, että edellisessä pelissä tosiaan huomattu, diiva niitä syö, vastustajalle ei ole diivaa, niin siinä on mukava laittaa sitten omalla diivalla se sarja ulti sinne. Mun mielestä sikäli mielenkiintoista, että siellä lähdetään kuitenkin vetämään tuosta 3 depsin takua. Tilanne menee tässä kohtaa ilmeisesti 4-3-5, kun Elfi myöskin ottaa näköjään masaa hengen. Ensi koittaa kirjaa kiinni, Davin kumminkin vielä pistää hanttiin, pystyy 4-3 saitilla taistelu edelleenkin jatkuu. Esimerkiksi Erko tulee näköjään taivaalta, koittaa pikata Roopesta pikkiä, mutta hyvin pelataan näköjään, missä näköjään tuota suojaa ympäri. Saadaan vielä näköjään mekkimys kärsikolta. Ja alkaa näyttää siitä, että jos Lalli menee tuohon väliin henkensä, niin ainoastaan Kali on kykenevä haastamaan, mutta ei edi millään yppäämään pointille. Ja kartat menee tässä kohtaa 1-0, tai ainakin kartan puolisko Gigantin eduksi. Joo, ja no, tällä hetkellä Gigantti reagoi tosi hyvin tohon, että siellä ensi pelaa Zeniatalla. Ja se, että Zeniatta, vaikka se ei sitä hiiliä tarjoa niin paljon, niin sitä ei saa jättää yksin. Niin nyt se vaihdetaan se DPS tommoseen Kenchiin, jolla päästään nopeasti sinne kylkeen kiinni siihen Zeniattaan, jolloin se Zeniatta ei saa olla rauhassa. Se on nopeeta reagoimista asiaan. Katsotaan, miten tässä kohtaa tätä opiksi puolia toisin. Ainakin nopeasti sanottuna näyttää ehkä vähän nyt normaalimmalta lainapilta taas, mitä nyt ollaan tuttu näkemään ainakin tähän asti ensiltä. Joo, se voi olla, että kokeiltiin tämmöistä pientä kikkaa tuossa alussa, kun koitettiin yllättää vastustaja. Niin vaihdettiin hämmennystä. Lähdetään liikenteeseen sieltä lujalla vauhdilla, kun minkäkään Cloudi iskee tuolla saitireunaan. Ensi ottaa oman aikansa molemmista ihmistä kumminkin Lucioita antamalla speedboostia. Hyvin sadon näköjään kumminkin sieltä tuntuu, että ensin eturinta murtuu hyvinkin näkkiä, Ruope todella lovilla, Klaudi myöskin ottaa läpyskä vastaan, niin miten menee hiilaaminen, snappi nimittäin nyt lähtee iso hiileri pois ensin 5-6, ja Ruopella tuntuu olevan tässä kohtaa hiilit aivan nollissa, niille vielä jatkuvasti niittää lisää pelkoa siellä, se saattaa 3. pikin Elfistä, ja Ense perääntyy taas jälleen kerran tilanteesta, Gigantti ottaa saiti haltuun. Nyt on tämmönen mirror matchup, eli pelataan sassiivisemmin, otti ton saiti haltuun, ja sitä kautta pakotti sitten Ensen tonne sivuille, ja sieltä taas hyviä pikkejä Nilliltä. Puhumattakin siinä kohtaa, että taistelu alussa Ruopi oli huomattavasti pienemmissä HP:ssa, mitä oli alustavasti Cloudi. Ja vielä sen jälkeen, kun nappe menetti henkensä, niin ei ollut oikeastaan mitään kuin ajan kulusta. Jälleen kerran sama fräkeily, RCK jatkaa muiden kavereiden kanssa homma hoitamista kotiin hyvinkin näyttäviin tuloksiin. Ja edelleen saadaan pidettyä linjaa ylhäällä. Siellä on kumminkin kerätty ulteja puolia toisin, joten veikkaan, että tässä kohtaa, kun ensin saa ottaa hieman happea, niin lähdetään uuteen yritykseen 2 kauheammalla pläänillä. Varmasti lähdetään kohta kovaa nyt haastaa tätä saittia. Hyviä ulteja oli. Tosi paljon mä tässä kohtaa nyt jouduttamaan, nimittäin ainakin mitä nyt mä oon just tuolta Ruopelta nähnyt koko päivän, niin tosi tämmösiä huikata sattereita, mutta näköjään tällä kertaa ei vielä päästä sinne asti, nimittäin Klaudi ehtii ensin Ripalla. Anteeksi, Ruopella on vielä jonkin verran tuossa kerelemistä. Ollut vielä matkan varrella. Ja nyt tossa fightissa Ensellä oli se pieni ehkä ultietu, ei saatu käytettyä. Ja nyt taas ultietu kääntyi sitten, koska hävittiin se fightti. Kaveri sai farmattua omia ultajansa ja tuommoinen kyllä kätevää, samalla kun ilmeisesti tuolla Lalli koittaa heittää pommeja vähän pidemmän matkan päästä tuohon saitille, niin Davin saattaa ihan rauhassa ylimääräistä kestävyysbonus tuo omaan asiansa. Aika aanesti näköjään Lalli kumminkin lähtee tekemään tässä kohtaa pelejä. Vastaakaudelta 4-4. Intensiivistä taistelua näköjään Klaudia sekä RCK menettää myöskin Mekkinä sivussa. Ruopi on nyt tämmöskin 3-3. Saitella taistelu jatkuu. Gigantti kerää vielä tässä 100%, mutta alkaa näyttää siltä riippuaikapallon. Miten näköjään RCK saa vielä Mekkinsä takaisin taistelussa? Ensin ja Davin ei saa sen enempää antaa armoa Kalinille. Joo, noissa paiteissa pitäisi ehdottomasti fokussaa toi pikku diiva, ettei se saa sitä Mekkiä, koska sit siellä on taas iso helavarasto ja se pitää alusta asti ruveta taas tappamaan. Siellä koittaa kuluttaa näköjään hakea aikaa vielä tossa saitireunalla myöskin Nappen Moira. Mutta tilanne alkaa olemaan sillä melko selvä. Pääsee Kalvi lakemaan, ei pääse. Ensimmäinen kartta menee Gigantille puhtaan tuloksiin 2-0. Joo, se oli nyt varsinkin tämä toinen osa. Niin Gigantilta hyvää varmaa peliä. Playoff the game tähän menee RCK:n diiva pelaamiselle. Hyvinkin tasapaksua, rauhallista toimintaa. Keep kolman, keep fragi, vai mitä se vanha sanonta menee.
Kyllä, RCK:lla tosiaan nähtiin hyviä diivapelejä läpi koko viikonlopun ja sama meininki jatkuu. Nimenomaan siinä. Miten homma tästä, tai sanotaanko ensin tästä väliin, miten sun mielestä äskeinen tilanne tuossa oikeastaan meni? Mun mielestä jotenkin nyt tuntuu, että ensin vähän jotenkin keräillä. Onko se jotain väsymystä nyt ilmeisesti pinnasta jotakin, mutta ei tää ollut sama ensin, mikä pelasi tuossa nimestä vastaan. Se voi olla, että kun sä pelaat tommosen intensiivisen pelin pohjalle, niin siitä se latauksen kerääminen seuraavaan peliin voi olla hankalaa. Että kyllä nyt tässä tilanteessa ensin pitäisi löytää vielä yksi vaihde, jolla päästään sitten oikeasti haastamaan tuota Gigantin kovaa porukkaa. Mites mappi meillä seuraavaksi tällä hetkellä? Seuraavaksi lähdetään Aikenvaldeen, ja jos käydään vielä muut mapit tässä samalla läpi. Kerro pois! Sen jälkeen meillä on Horizon ja Route 66, ja lopuksi lähdetään Lijiang Toweriin. Ai että kyllä se on nää hyvät mapit kiertää kovaa vauhtia. Kyllä seuraavaksi on Aihevallinen, ja mitäs eilen kävi Gigantti? Tänä aamuna. Pelattiinko Aihevallinen tänä aamuna Gigantti vastaan ensi pelissä? Pelattiin, ja siinä... Mun mielestä ne jäi sinne ylämäkeen 100 metrin päähän ensi ja Gigantti pääsi sitten siihen kiinni. Se oli se hei RCK4 tapo ulti. Joo, kyllä. Nimenomaan kyllä. Se, että siinä kohtaa... Joo, kyllä. Joo. RCK:lla iso ulti siihen ja kakkospisteelle jäi silloin ensi. Juurikin näin nimenomaan sanoin sitä, että nyt alan saman flashbackin siitä. Eli ensimmäinen pointti meni molemmilta joukkoilta hyvinkin kevyesti. Sen sijaan mitä se tapahtui, niin myöskin molemmat joukkueet pystyivät hyvin pitkälti pelaamaan tuota ensimmäistä choke pointtia, ja mä silloin kehuinkin tässä kohtaa ensin, kun tajusivat ottaa siitä nimenomaan eturintamaan haltuun ennen kuin portti siis aukeamaan. Ahaa, mä tiedän hyviä juttuja. Mutta juurikin se taas siihen tilanteeseen, kun mentiin ylämäkeen, niin meni tosi paljon aikaa hukkaan taas. Ensillä puskussa, mihin Gigantti pystyi vastaamaan vähän paremmin. Uskotko, että mennään saman kaavan mukaan vai miten mahtaa juurikin nyt äskeinen pelin jälkeen, mä en aina katsoa mitä sanoa. Kyllä varmaan suurin piirtein samaa kaavaa, että koko viikonlopulla ollaan nähty ensin pelaamassa tätä karttaa, ja ensin on pelannut vahvasti tätä karttaa, niin ei varmasti suuria muutoksia, vaan mahdollisesti katsottu se edellinen matsi ja tehdään niitä siellä ne pienet muutokset. Totta kai parempaan päin ainakin koitan nimenomaan hakea sitä. Ja et parempaan päin ainakin varmasti koitan hakea sitä kumminkin. Joo, varmasti, ja se oli pienestä kiinni silloin. Ja oli. No, katsotaan, onko muutosta tapahtunut vai mennäänkö saman kaavan mukaan. Todellakin. Noin 10 sekuntia päästään ensin ensi puskemaan ja Gigantti on puolustavassa puolella, kun taas sitten puolen vuoden jälkeen mennään toiseen suuntaan, mutta juurikin näin. Ensin saa päättää. Etkä ei siis tiedä millainen kartta on. Kyllä täällä on varmasti tullut finaalipeleihin myöskin paljon uusia katsoja. Eli kyseessä on hybridikartta. Hyökkävän osapuolen tarkoitus on ottaa ensimmäinen piste haltuun mahdollisimman nopeasti puolustavan osapuolen pistäen tilanteen suhteen hanttiin. Sen sijaan taas siellä kun saadaan ykköpitoittua haltuun, jos ja kun saadaan, on tarkoitus alkaa tuommoista vaunua kippailemaan eteenpäin. Ja kakkospisteen kautta tarkoitus on kolmannelle pisteelle, joka toimii myöskin kartan maaliviivana. Se joukkue kumpi pystyy tekemään saman homman useampaan otteeseen tai nopeammin. Tai pikemminkin kuka pitkälle voittaa kyllä sen kartan. Joo, mutta tällä hetkellä Gigantti ottaa vasta hyvin aggressiivisesti kiinni heti ekasta mutkasta. Siinä ei nyt oikein tullut pahemmin sen enempää pari pikkiä, mutta kumminkin täytyy ottaa takapakkia. Tulee sieltä näköjään kumminkin vielä Lallin löytö myöskin sekaan. Ja tässä yleensä yksi pikki riittää, kun ollaan näin alussa. Yleensä kaveri haluaa perääntöä, ei haluta lähteä viidellä kuutta vastaan puskemaan. Otetaan taas uudesta samaa hommaa, kerätään siellä nimenomaan. Mä veikkaan, että tässä on hyvä visio ensin, että ruvetaan keräämään tätä ulteja. Ei tehdä mitään hätiköityjä päätöksiä kerralla kunnan läpitte. Snappi kumminkin näkyy aloittaa hilaamaan kaverita. Ultilla johon vastaan myöskin saman tien ripan omalla Moira ultillansa. Lasit mehdessä on tänne satteria maahan näköjään, sieltä tulee Claudin toimesta. Mutta vastataan tähän taas sitten Olpaan Gravitonilla. Miten mä otan käydä 4-5 yhden pelaa etu edelleen. Siellä jatkuu näköjään muutama pikin jälkeen reilusti Gigantille ja ensin ottaa takapakkia. Kysymys onkin päälle, kun Kali vielä mekkinen kanssa ei pääse. Ja nyt jätetään peippiliiva pomppimaan tuohon eteen ilman mekkiä. Tasapaksua toimintaa. On ja no, Gigantti käyttää fiksusti omia ulteja. Ja vaikka sen äsken saatiin Olpalta hyvät sarja ulti, niin siihen ei vaan löytynyt sitä tarvittavaa follow-upia. Ei, ja jotenkin taas, no okei, siellä yhtä tällä vastaavasti taas toi Claudin satteri ei tuottanut sen enempää tulosta, mutta peli sitten käytetty paikalla. Katsotaan mitä Lalli rengastaa tähän välin tulosta, kun jotain päätä sieltä näkään takakautta. Luikertelemaan pointilla, mutta ei pystytä mitenkään. RCK saa raketit osumaan oikeaan paikkaan.
oikealla hetkellä. Pitkä maahan Netflixiltä. Ja Davi niputtaa porukka tuohon saitille. Se tulee myöskin vastaavasti ilmeisesti. Oh, mitä tää tapahtuu? Just kun näyttää siltä, että Kalin ulti muuttaa pelikulkua, niin Nillirengas iskee välistä. Ja Gigantti ottaa tässä väliin Team Killin omalle eduksellensa. Hyvä suoritus siellä väliin. Joo, tässä nyt nähdään iso ero joukkueiden välillä. Siinä käytetään ultaja yhdessä, tehdään niitä hienoja kompoja, millä saadaan voitettua fightteja. Ja no, ensi vähän ehkä puskee tällä hetkellä päätä seinään. Oli. Joo, eikä siis siinä mitään huomasi, että Kalilta oli hyvä yritys koittaa laittaa taas näistä omaa counter-ultiin tuohon taistelun mukaan. Klaudita taas jälkeen, Sattirin ruope kaatuu Kalin kanssa maihin, mutta pyytääkö pikkaamaan? RK ei kattaa ainakaan Fxillä, oli myöskin melko lovina. Koittaa sivusta, kumminkin saadaan näköjään Masa sekä Davinin 4-2. Entäs taas Nappe ja Lalli matkalla karkuu. Päin. Kyllä siellä hiilit löytyy kotipuolelta. Viimeinen minuutti pärähtää käyntiin. Ja nyt ensin tässä on tehty aikaiseksi. Joo, ja tällä hetkellä katsotaan ensin ultiekonomiaa, niin no, ei sille ihan mahdottomasti tällä hetkellä löydy. Että ja tilannetta ei millään tavalla helpota tuo äskeinen pihki vielä, kun Lalli joutui palaamaan spavnin käytännössä, vaikka taistelu jo ohitte. Uutta rengasta Nilli taas tarjoilee. Yhteistyössä Vianor. Ei kumminkaan saa tehty se isompaa paikkaa, mitä Lalli. Näyttää, että ei tällä kertaa hän pysäyttää renkaan lennon. Nyt lähtee. Ja vastaan on toinen, mitä Lalli purkattaa rengas. Tuleeko sillä enempää paikkaa? Tällä kertaa sitten Ilvano, jolla on rengaskoret yhteen ollaan. Saako Lalli mitään? Ja sieltä tulee Laudimai 5-6. Gigantti on alivoimalla. Ensillä hyvinkin näköjään pelit rullaa, mutta NCK muuttaa jälkeen pelikulkuun 4-5. Gigantti on tällä kertaa yhdellä pelaajalla. Lalli vie katoa sen sivussa pois. Lalli näkee myöskin samalla saa hommelaisen vielä ripan sekaan saitilla. Kalle 3 vastaan 3 tilanne päällä. Tankit vastakkain Kali ja Ruope sekä Snappe pystyy kumminkin näköjään haastamaan vielä vastaan. Piittiä saadaan myöskin näköjään Masalta. Taas ultiat tulee Kalilta, mutta ei tule sen enempää tulosta. Peli pysyy paikallaan, kontestoimista jatketaan jatkuvalla syötöllä. Ja Masalta tämän väliin tuplaa sekä Ruope saadaan Snappesta. Kyllä näkee ensin kelkaa palaamaan saitille, mutta alivoima on tällä kertaa ottomasti ensin nyt haitaksi. Pelaajia on ensiltä vähän vähemmän saitella. Gravit oli vielä sekaa. Nilli ottaa tuplat taustalla. Kali yksin näköjään koittaa vielä pistää kampoihin. Ja loppusiivous sieltä vielä nätisti RCK:ta ilmaa. Suoraan kun syötöstä saa ottaa kopi. Kyllä. Ja no, ensin, anteeksi, Gigantti jatkaa vakuuttavaa peliä. Saatiinko siellä kumminkin otettu yksi tikki välistä? Jota saatiin pikkasen päälle yksi tikki otettu. Kyllä näkee jo 42% saatiin otettua haltuun. Eli ei nyt jouduttu ihan jäämään nimenomaan tyhjän päälle. Jotenkin pelaaminen on melko tasapaksua, mutta esimerkiksi tuo Nillirenkaat oli tällä kertaa huomattavasti isommassa roolissa, mitä oli Lalliin verrattuna. Lalli ei tainnut saada yhtäkään renkaa. Aiku sai se yhdenkin kuin sieltä seasta, ettei sekään hullumpi suoritus siinä mielessä ollut. Joo, ja ylipäätään kun katsellaan näitä verrataan kahta joukkuetta, niin Gigantti käyttää ulteja tosi kurinalaisesti hyvin, ja yleensä jokaisella ultilla saadaan jonkinnäköinen value. Sitten taas vastaavasti, katsotaan ensin, siellä ehkä vähän koitetaan pakottaa tiettyjä ulteja, ei välttämättä kompoa valmiina, jolloin ei saada valuea sitä ultista. Ja kun se yksi ulti on käytetty, niin ei saada seuraavastakaan valueen. Ja siitä lähtee semmoinen helposti teläketju-efekti, joka sitten päättyy tämmöiseen lopputulokseen, mikä nähtiin. Juurikin, eli vaatii minuutteja saada taas homma takaisin läjään sen jälkeen, kun tehdään pari hätiköityä päätöstä. Mites tällä kertaa uskot, aamulla kun me nähtiin pelattavan aihekevalteen, niin tosi pitkän aikaa en se pysty pitämään täysin tuota choke pointia kiinni ennen taistelun alkua. Tilannehan muuttui siinä kohtaa, kun siellä tuli Ruopelta aika ilkeet sarke, jonka taas Klaudi vastasi satteramalla ensin takalinjaan kaataan koko muun joukkueen ja Gigantti pääsi sillä puskemaan läpi. Uskotko, että Ruopo on ottanut opikseen tuosta rohkeasta sarkeilusta? Kyllä mä veikkaan, että ei välttämättä ihan niin aggressiivista sarkea. Ja just se, että kun otetaan sarke, yleensä vastustajan Reinhardt on se päätargetti just sen takia, että se ei saa sen jälkeen sun ohilyötä sitä sätteriä. Järjattomaan innolla, kuinka monta osumaa sieltä tulee tähän väliin Ruopen tuohon slässiin, mutta ei sieltä mitään näkään. RCK hoksaa tilanteen ja laittaa matriksit eteen. Hyvin taas, koeta vauhdilla lähtee menemään lujaa sinne sekaan. Koeta taas tarkeet, kyllä tuota tällä kertaa tulosta. Nilli ensimmäinen näköjään pois, 5-6. Ensin johtaa pelaajalla ja Gigantti ilmeisesti ottaa tästä kohtaa suosilla takapakkia. Joo, kyllä se tuossa kohtaa, kun menetetään yksi kaveri, niin se on fiksumpi ottaa se backki ja kerätä porukka kasaan. Joo. Ja ehdottomasti mä nostaisin ultit sarket, joka on nyt mun mielestä enemmän tuonne ensin puoleen.
Joo, tällä hetkellä ensillä kyllä. Ja kyllä sieltä kyllä Lalli taas siellä kyllä pitää rengas pelejä, mutta ilmeisesti ei saa RCK:hon enempää osuttua mihinkään. 5-5, Claudi vastaan Lalli menetykset. Miten mahtaa käydä frontlineri vastaan damage dealeriin? Käytännössä tästä pitää päästä puskemaan läpi, mutta ilman frontlineria on vaikea puskea myöskin tilanteessa. RCK menettää vielä mekkiä tässä kohtaa Kalilla hetkellä. Pitää kahpoihin ehtelisiin yksityinen kieltä olemaan vielä väliin helppaamaan. Ja ensin hyvin ottaa tätä etupihaa haltuun. Kikan tilanteen ultaamaan. RCK juoksi saman tien paikalle. Otti sieltä Lallilta Zankatin pois. Mutta sitten Ruopi saa hyvän ulti, jolla pystytään pitämään se aika. Toi vastustaja poissa, että saadaan taas oma joukkue kasaan. Reilu puolitoista minuuttia saadaan kohtepiakkojen aikaa menemään. Kortilla vielä pääsyä. Ultikerään, mitä Niljota tähän väliin, niin ilman ultia tuplat sekä Ruope että Elfi. Lalli kolmantena. Mennään tilassa 5-3. Kaari pistää tässä kohtaa huito, ottaa vielä näköjään Kalin mekin mennessä. Ainoa, ketä enää pistää tässä kohtaa Hampi, on Olpa. Ja Gigantti kävelee näköjään sinne pointille snappemastaan muu maailma. Miten mahtaa käydä? Tilanne täyvin keppä toivoisin, että koittaa näköjään vielä päästä sekaan. Siinä ilmeisesti Ruope, mutta ei pääse millään. Elfi ottaa pari sekuntia tinisaikaa. Ja se on siinä. Gigantti ottaa itselleen toisen kartan aihevalinnasta pienen pisteet 2-0. Joo, se oli tuossa viimeisessä puskussa. Tosiaan Claudilta hyvä peli siellä juostiin saman tien kaverin Reinhardin ohi. Ja pistettiin sätteri maahan, kakkaveria maihin. Otetaan pikit ja ylivoimalla saitille. Ehdottomasti. Ja nimenomaan Niljota hyvinkin ratkaiseva kolmen pelaajan. Riptire sai hyvinkin jonoan, vaikka näytti hyvinkin surkealta, kun Claudi menetti henkensä ennen tuota olevan lallirenkaaseen, niin vastattiin sitten samalla, mitä kärsittiin. Joo, mutta edelleen tässä nähdään, että Gigantti jatkaa vakuuttavaa menoa. Ja näyttää, että ei tällä hetkellä tunnu olevan kyllä pysäyttäjä. Ei ainakaan vielä. Nyt jos koskaan, niin ensillä on se paikka vielä ottaa se yksi karttakin, jos haluavat voittaa vielä eteenpäin. Sen sijaan Gigantti on tässä kohtaa ajautunut eräpalloon, nimittäin se on yhdestä kartassa kiinni ja voittavat koko Omen by HP-turnauksen. Ja vieden kotiin 5000 euron palkintopoti. Kyllä, ja seuraavana karttana mennään Horizon Lunar Colony, eli sama kartta, mikä nähtiin näiden kahden joukkojen välillä myös aamulla. Juurikin näin aikaisemmin nimenomaan ensin pikki, onko muuten vieläkin? Näin mä. Joo, kyllä. Ja no, aamulla nähtiin sieltä Olpalta hyvää videovia, mutta toisaalta Gigantti pelasi järkevästi sen ympäri, jolloin Olpa ei saanut videomakerille kauheasti valuee. Ja no, se oli Gigantilta taas vahva näyttö siitä omasta strategisesta osaamisestaan. Aamulla olevien pelien mukaan oikein Olpa Vidovia vakuuttanut, mutta sen sijaan Nemesistä vasta olevassa pelissä huomattiin juuri, mistä syystä Olpa on harjoittanut Vidovia. Uskoisiko näin, että nyt on fiksattu paikka kuntoon vai pelataanko vielä edes Vidovia tässä? Että Olpa tietää, että okei, Gigantti osaa pelata Vidovia vastaan. Ehkä se ei toimi tällä kertaa. Mä veikkaan, että se oli ehkä enemmän siitä kiinni, että miten Ense pelasi sen tilanteen. Että siellä ehkä koitetaan nyt pelata samaa komppia, hakee ehkä vähän eri kulmaa Vidoville, koska sillä kuitenkin tuote tehtiin aika paljon tulosta. Toisaalta voi olla, että siellä nähdään myös muita komppeja. Voi olla, että siellä pelataan sitä Zankrat-sarjaa. Voi olla, että nähdään Macrii. Että sitä ei vielä oikein osaa sanoa. Juurikin näin, kyllähän puoli ja toisi nimenomaan tähän mappiin sopii. Tuo Junkratti aika lailla suurelti. Nopeasti kattuna. Mä epäilin, että lähteekö Nilli soitellen sotaa lähtee pelaamaan törppää, mutta kyllä sieltä näköjään sitten vaihdetaan johonkin muuhun. Ei lähdetä ihan pelaamaan tuommoista lineuppia. Tuossa nähdään tällaisen kannan kuvassa tuo pokaali, joka jaetaan turnauksen parhaalle joukkueelle, eli tämän matchupin voittajalle. Joo, ja tällä hetkellä Gigantti on pari askelta lähempänä sen voittamista, että ensin nyt pitää keksiä jotain aseita tuohon Gigantin lyömiseen. Yksi muuten, mitä mä pistin merkille, tuolla on RCK vielä melko kaukana pointista. Pääsee varmaan nimenomaan naftisti. Koitti ilmeisesti pitää sombraa, mutta vaihtoikin sitä takaisin taas tuohon diivaan. Ja kyllä se Olpa vaan jatkaa vielä sillä omalla. Kyllä siellä jatketaan videovilla ja nyt katsotaan, miten tää tuottaa sitten tulosta. Näytään antamaan paikkaa saman tien. Fightiko minkä alkaa näköjään sillä, että Davin vaihtaa damakeen Elfin verran. Ruope jää näköjään ripalle bräkättäväksi, mutta muuten kuin porkot kaatumaan. Sen sijaan siellä juukepäämä sait ja kuka siellä pomppii tällä hetkellä? Siellä nimittäin jos nappi mennyt sombralla piipahtamaan, mutta Nilli täräyttää pommikkohille. Ja kato nyt nuo ultit sarket, mitä Nille siellä on. Aivan riftinä suunnastaan hollilla. Joo, siinä meni Gigantti aggressiivisesti päälle.
tiedettiin, että siellä on se Widowmaker, sieltä puuttuu yksi kaveri fightista, jos otetaan tonne alas. Ja aggressiivisesti päälle, siellä kun kaverilla ei vielä ollut Moiraa, niin ei pystytä pitämään omia hengissä. Jälleen kerran oikein targettia, siinä nimi Nilli on juurikin nyt tähtäimeen. Ilmeisesti taas sama homma, Gigantti menee kokonaan tuolla alakertaan. Nyt tulee iso satteri Ruopelta, vastaan näkeisiin vielä snappeja MP:llä. Tässä alkaa siivousoperaatio, mitä mä antaa käydä. Neljää vastaan, neljää molemmat joku tasalukuisia tällä hetkellä, vaan etäislukuisia. Kaali käyttää tähän väliin oman ultinsa nimenomaan ennen se tuotimista. Ei saa sillä minkään näköistä painettaa sen enempää. Ja jälleen kerran tällä, että Ense perääntyy tilanteesta. Joo, siinä näytti alkufaitti tosi hyvältä, Ruope sai ison sätterin, mutta tossa ehkä huomataan se, että minkä takia Widow ei välttämättä ole se paras pikki, että sinne ei vaan saatu sitä damakea seuraamaan. On, täällä on muuten nimittäin nyt yksi, mitä, niin Nilli pystyy hakemaan vielä Lallin pikin tuohon vastaavasti, kun Olpa sai tarjotettua RCK-mäisesti Spavnin puolelle. Mä sanon, että tässä kun tämä pittiä maan koko Gigantin tiimi saa tässä kohtaa sieltit niskaansa, koetaan taas ruveta kontestaamaan reilusti. Myös Elfillä tämä ilmeisesti pittiä sekaan, mutta Cloudi voittaa tässä kohtaa Reinhardt ja Fighti. Siellä joutuu Ruope sekä nappe palaamaan taas Spavnin jälleen kerran. Cloudi lähtee huttaamaan Olpaa, miten mahtaa käydä. Muuten pointilla on jälleen kerran taas Savu alkanut hälvetä ja Ense perääntyy tilanteesta. 2 minuuttia mennyt aikaa. Joo, 2 minuuttia mennyt aikaa ja ei olla oikein saatu mitään vielä tehtyä, että tällä hetkellä ulti etu hyvin Gigantin puolella, eikä ollut mitään isoa hätää tällä hetkellä. Muuten tietysti merkittäisi kohtaa Olpaa nyt tai ilmeisesti päätti, että Widow vaan ei toimi ottaa Genin tähän välin tilalle, divea luvassa. Joo, sieltä nyt varmaan tullaan sitten Genshin kanssa lujaa saitille. Jälleen kerran Nilli Rengas lähtee nimenomaan tekemään omia juttujansa, mutta pääseekö se perilasti, se on toinen kysymys. Haetaan itselleen targettia, mutta se ei kestä! Kali pystyy viimeistelemään renkaan pois oikealla hetkellä ja ulti menee käytännössä hukkaa. Niitä huolimattomalta, kun tässä lukuisiin paitsi, onko nimittäin Navi löytää Elfistä paikkaa 5-6 gigantin lyhyen pelaajan etu. Gravitoilla vastataan, mitä tähän tulee muuta sekaa. Siellä nimittäin kalikot tehdään pelejänsä, snappi kumminkin vastaan näkee. Mitä ihmettä, RCK taas muuttaa tilannetta! 4 pikkiä löytyy sitä nimenomaan siellä mestaruustilansa. Just kun näytti siltä, että Lalli Gravitoni on ensin eduksi. RCK taas yllättää sivusta ja löytää paikkaa. Huikea tilanne. Ja me ollaan menossa viimeiseen fightiin näillä sekunneilla. Kyllä, alle 50 sekuntia jäljellä. Viimeisiä puskuja tällä hetkellä lähtee Ense ja nyt pitää sitten jotenkin saada noin itsellä olevat ultit käytettyä järkevästi. Kiirettä pitää, annetaan näköjään paikkaa siellä. Näin oikein tämän Ruopeen satteri tuottaa sen verran tulla saada Davini tuonne seinään vasten tilanne, kun minkä nyt sinä kautta Elfin kautta se 5-5 Ruopeen seuraavana. Koetaan näkee jonkin verran pistää vielä hanttiin. Siellä annetaan Kali sekä Olpaa 224 sekuntia. Kali menettää mekkisää, se on team kill. 20 sekuntia. Ehtiikö Ense vielä haastamaan tuohon seuraavaan tilanteeseen? Sää nimittäin esimerkiksi ratkaiseva vuoro. He ovat potentiaalisesti voittoista turnausta. Joo, ja nyt tulee tosi kiire. Ei missään nimessä ole kunnollista puskua. Vaan nyt pitää jonkun vaan nopeasti mennä koskettaa saittia. Mutta nimenomaan kiire tulee 3 sekuntia, 2, 1, saada koko ajan sana kontesti just näköjään Ruope sekä Lalli osuu vielä tuossa reunaa. Myöskin täällä huomaa siinä, että Olpaakin paikkaa kansalaisen. Cloudi taas kaatui ensimmäinen 5-6. Sieltä Gigantilla on paljon ongelmaa. Sieltä Lalli seuraavana 5-5. Just kun Olpaa hakemassa oikeaan paikkaan, tämä hakee omaa playdänsä. Niin löytään renkaalla paikka 4-5. Gigantti johtajilla yhdellä pelaajalla, mutta nyt tulee hyvää satteria Ruopelta myöskin vastaan. Ja kyllä näyttää siltä, kun Kali ottaa selvitystilassa. Siitä nimenomaan 2 tappoa ja RCK mekit vielä päälle, niin kyllä peli ei ole vielä sillä ohi menetetty, vaan Ense saatettu ykköspisteen haltuun juuri viimeisillä sekunnilla, mitä tarvitteekaan. Joo, se oli tärkeä fightti nyt Enseltä, että ei missään nimessä haluttu tilanteeseen, että kaveri pääsee puskemaan ja ensimmäinen osio riittää. Vaan nyt saatiin se 4 minuuttia aikaa, voidaan tämän rauhallisesti lähteä puskemaan ja ottaa tuon seuraavaa pistettä haltuun. Oi, tässä on kumminkin reilusti aikaa vielä taas ensillä, ei mitään kiirettä, sikäli Ripala on tässä nyt melkoinen homma tässä, koska kaverit hiilessä. Nilli ottaa näköjään jälkeen Olpaan taas pois, Kalimus menettää mekkinsä. 5-6. Yksi muuten pitäisi kanssa merkillä hauskaa sikäli, kun siellä ruvetaan siivoamaan, että Masa on vaihtanut Anan tähän tilalle. Joo, tässä mapissa on ehkä, tai tässä pisteessä, Lucio Speedillä ei ole niin paljon isoa merkitystä, koska vastustajan pitää tulla tuohon saitille, jolloin se voi olla parempi, että pelataan Anaa tuolta vähän kauempaa ja pidetään sitä kautta kaverit hengissä. 3 minuuttia kellossa aikaa. Siinä riittää vielä monta puskuritystä, jonka jälkeen nimenomaan olisi hyvinkin toivottavaa, että Ense saisi yli minuutin tuohon kelloon jäämään, joka tarkoittaa
silloin myös sitä, että he varmistavat sitten mahdollisen oman puskunsa. Nillä teet oikein rengaspaikkaa. Nyt otetaan ultikompoa. Ei sen enempää ruopaksi saada näköistä matkasta mukaan. Kalli seuraavana. Ei ole vaan vuoro ottaa miekka pois näköjään tupesta, mutta sliippi tärähtää kohille ja Nilli saa vielä otettu. Siinä on siftillä tarvittavat tapot. Masalta iso peli. Ultava geni. Sinä menet nyt nukkumaan. Ja nyt on ensiltä kyllä tosi huolimatonta pelaamista. Siellä oli periaatteessa yksi kaveri poissa pelissä, mekki mennyt, niin siinä kohtaa ei missään nimessä enää saisi lähteä ulteella pelaamaan. Tässä on voinut ratkaista myöskin se, että ilmeisesti Olpaa kumminkin vaihtoi tässä kohtaa Geniin Mäkriihin, joten vaan haluttiin käyttää se ultia koittaa, nimittäin se ei tuottanut tulosta. Ei saatu rakentua tilannetta, jos se taas pystyt käyttää. Kyllä, kyllä. Lallin Graviton, niin menikö sinnekin Matrixiin, vaan mä en ole huomannut, missä kohtaa se on nimenomaan mennyt käyttämättömäksi. Laitan näköjään lujaa päälle, Elfi heittää biittiä taas kaverille, saa varmasti nää ruoapaikat takia paikkaa, saa Satteria sekaan ja nyt muuten mennään lujaa läpi. RJK minkin pysyy tässä kohtaa viemään tilanteet eteenpäin, niin löytää tappoa 4-6, vaikka alku näyttikin vahvalta, kun Satteri tätä takalinjaa, niin Sili taas käytännössä pysyy paikallaan ja iso pelaamista Gigantin supportilta jälleen kerran. Joo, ja tällä hetkellä Masa saa aika rauhassa Analla tehdä duunia. Ja siellä on tosiaan Cloudi, Reiska, jolle voi antaa nanoboosti, joka sitten pystyy tuota pistettä tuossa kyllä putsaamaan. Voin kyllä väittää, että Masa varmasti nauttii tilanne, pääsee pelaamaan taas Anaa pitkästä aikaa. Vielä pari hyökkäystä tullaan ensiltä näkemään, jos ensimmäisenä mennään läpi. Aikaa kun sen verran vielä kellossa, että ei nyt puhuta vielä välttämättä viimeisestä puskusta, mutta aikaa ei ole hukattavaksi. Nyt pitää tehdä nopeasti liikkeitä. Ensin tässä kohtaa nyt odottelee jotain H-hetkeä. Miten mahtaa käydä? Ilmeisesti nähdään, että RCK hyppää sisälle. Paljon tehtyä mitään. D-Dai lähtee olopalta taivaalle. Tuleeko paikkaa? Nyt etsitään targettia. Kaikki kumminkin pysyy piilossa. Ei mitään, mutta kun RCK on mekki näkö. Ja pitääkö viimeistelmään kumminkin näkö. RCK menettää henkensä muuten tuossa, kun hurattu ottamaan luodin joukkonsa puolesta. Ja näköjään saitilla. Siellä ilmeisesti vielä Lalli koittaa pistää hanttiin. Viimeinen fightti on tässä kohtaa ovella ja ei ole saatu vielä pykälän pykälääkään Enselle. Toi taas oli RCK:lta hyvä reagointi siihen. Olpa ultaa Mäkriillä. Tiedetään missä se on. Saman tien kiinni. Ja uhrataan se oma mekki, että muu joukkue pysyy elossa. Ultea löytyy puoli ja toisin. Joten se, että kuka voittaa jää nimenomaan nähtäväksi. Siellä on iso, raskasta ja vahvaa kalustoa molemmin puolin luvassa. Päätään lujaa paikalle. Aloitetaan nimittäin Nille lähtee taas rengalakemaan paikkaan. Mien tää tilanne muuttaa Lallilta. Jälleen kerran taas lähtee suoraan RCK Matrixiin. Näköjään ilmeisesti Gravitoni ei pääse läpi. 3-4 ja ei päästä koskemaan saittia. Ensi joutuu tyytymään yhteen pisteeseen ja 0 metriin. Tai 0 pykälää kakkospisteellä. Aamulla niin... No, kyllä tässä ensillä on... Tiukka paikka puolustaa tätä. Siis totta kai taas jälleen kerran pitää tietää se, että tilanne on 2-0 nyt Gigantille. Gigantti tietää, että jos me saadaan yksikään pykälä kakkospisteellä, niin se riittää meille voittamaan koko tämän turnauksen. Kun taas sitten myöskin se, että nyt ensin on tieto siitä, että okei, me voidaan käytännössä voittaa tämä kartta vaan pelkästään defaamalla ykköspistettä tai nimenomaan pitämällä full hodin kakkospisteelle siinä kohtaa. Kyllä mä sanoin, että ensillä varmasti on nyt kovat paineet niskassa. On, ja se, että ykköspiste pitäisi saada pidettyä vähintään overtimeille ja mielellään kokonaan, koska sitten jos sieltä jää aikaa vielä pankkiin sen jälkeen, niin sitten varsinkin siellä on se tilanne, että Gigantti saa aivan rauhassa kerätä ultit pankkiin ja sitten lähtee kuudella ultilla ja sillä ylivoimalla ottaa se ensimmäisen tikin siitä. Kaikki kerätään niin kuin... Vanha kansalaulu sanoo. Kyllä. Juurikin näin ultei talteen. Mutta homma ei kumminkaan niin helppo, mitä kuulostaa paperilta. Pitää päästä ensimmäisen pisteen läpi. Ja tämä kartta kumminkin käytännössä on ensin valinta. Siellä voi olla myöskin takasalla joku hyväkin puolustuspläni taas alla. Jos nyt on se oikea hetki, kun ensin näyttää ne salaiset korttinsäilyä pöytään, niin mitä sieltä tulee? Joo, ja viimeksihän ensin tosiaan puolusti sillä niin sanotusti OVL-puolustuksella. Siellä oli Orisaa ja Roadhogia. Ja no, sitten miten Gigantti reagoi siihen, sieltä otettiin full dive ja käytiin hakemassa porukka sitä kautta pois. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä, että lähdetäänkö samalla puolustuksella ja jos lähdetään, niin reagoiko Gigantti siihen sitten samalla tavalla. Juurikin näin. Ja siltä se taas vahvasti samalta myöskin näyttää tällä hetkellä, kun on tuota Orisaa ja Hokia luvassa. Kaikki odottelee tällä yläparvella.
saadaan taas actionit kehi samalla Olpa löytänyt hyvän paikan tuossa odotella. Ja viimeiskin tää oli muuten samannäköistä tilannetta. Olpa pääsi paukuttelemaan sekaa. Hyvin kun pykin päästä vielä tällä lukuun sekaan. Nyt tärähtää hyvä ukkikin näköjään Cloudi. Kaverit tuli kumminkin väliin. Taustalla Olpaa pikkaa ripa ennen fightin alkua 5-6. Ensin johtaa yhdellä pelaajalla vielä taistelua. Miten jatkuu tää nimenomaan keskustissa? Siellä on iso hiiteri pois, kun ripa ja nimenomaan tankeille se tarvittava määrää helaa. Hukki tällä kertaa taas kiinni. Lalli ottaa reippaasti pikkejä. Ja Gigantti joutuu perääntymään. Kun kaikki on jo jäänyt kiinni. Ensimmäinen ensin on tosi hyvä puolustus. Siellä Olpa sai nopeasti sieltä ripalta. Tuo oli iso, juurikin se ripa. Poira pois, jolloin sieltä lähtee kaikki hiilit, jolloin periaatteessa tuohon saitille oli suhteellisen helppo sitten pistää porukka kasaan. Juuri kun me ollaan totuttu siihen, että Cloudi saa käytännössä tehdä sen likasinto ja pistää vaan huitoen menemään, niin nyt kun ei ole ripaa mestoilla, ei minkäännäköistä kestävyyttä, ei se Masan lusiohiili vaan pysty pitämään kahta pankkia hengissä. Eikä varmaan kyllä yhtäkään, ei kyllä. Mitään. Nyt tosiaan Gigantti tekee saman, mitä nähtiin aamulla. Eli vaihdetaan sitä hitaasta kompista tuohon full DV ja lähdetään sinne syvälle hakemaan vastustajaa. Ja lujaa lähdetään nimenomaan menemään sinne. Sitä mahtaa käydä. Davin on taas pitkällä kertaa. Myöskin ilmeisesti ei mene pidemmälle yhtään, niin sanomassa Davin on saanut taas vanhastunut bravuri kädessä, mutta Olpa näyttää tietä, että tässä on sulle nimenomaan pikapassi. Jälleen kerran Spavni ja lisää fräkäilyä luvassa. Olpa hoitaa oman kotiin Enselle. Ja saatu kuitenkin puolustettua sillä lailla, että enää smittiä kellossa aikaa kohta. Mikä tuo pikki oli vielä nimenomaan, just kun taas niin ripaluulijat on jo suojassa, niin Olpa ei todellakaan tässä kohtaa enää ollenkaan aina armoa. Kahden mapin verran annettiin ja nyt sen pitää loppua. Nyt alettiin pelaan tosissaan. Kyllä, nyt ruvettiin ampua niin sanotusti yky. Hedy. Kyllä. Oh, siellä näkee nyt koetaan nimesti lähtee myöskin hakemaan tällä lailla Nilja, mutta Nilja taas on itse hyvin herällä deflektien kanssa. Nyt taas vähän haistellaan tuota Gigantipuolta, mistä päin lähdetään. Oo, Nilja taas melko lopi. Siellä Olpalla on vahva haju jatkuvasti, missä siellä näkee Nilja, kun lähtee sekaan. Laitetaan RCK:ta ultia taas pointille, tulee siellä näkee snapen verran ja lähtee iso hiiteri pois, näkee sieltä taas ensiriveistä. Miten mahtaa käydä? Lallin rengällä tää hakemaan oikeaa paikkaa, ei kun mikä pääse pidemmälle ilmeisesti ja kästääminen kesken, kun RCK saa mentyä väliin. Ja Nilja siivoo loput, pointti on Olpaa vaille, siinä kohtaa valmis, siellä käppäillä ja parhaimmillaan Olpaa. Siinä näköjään tyytyy kohtalonsa. Joo, no nyt oli puolestaan sitten hyvä dive ja no, sieltä RCK:lta hyvä ulti, saatiin snappe pois, iso pikki hiileri alas ja no, sitten lopputiimi hoiti muun osuuden ja saitti kiinni ja nyt on 5 minuuttia aikaa sitten ottaa ensimmäinen tikki tästä juurikin pisteestä. Näin. Gigantti tässä kohtaa myöskin varmistaa tilanteen siten, että Horizon menee vähintään tasapeliin heidän osalta. Kellon tarjotaan myös 4 minuuttia lisäaikaa. Haetaan pullipommia, hyvä blokki Lallilta. Ruope saa pitää vielä hengessä. Elfi selkeä menee tilanteesta. Nilli kaivaa miekan pois tupesta. Alkaa joutumaan ja Gigantti on vielä tällä 3 ensiläisen verran saamassa voittopaikkaa. Tuleeko siellä vielä? Se on sekunnista kiinni. Tuleeko? Ei tuu kotisia enää. Team Gigantti voittaa 3. karta ja voittaa koko Omen Pie SP-turnauksen. Vieden nimenomaan kotiin 5 000 € palkintopotin sekä järjettömän kauniin pyty keskeltä lavaa. Katsotaan vielä kumminkin ennen sitä, kun pääsee tulettelemaan RCK Play of the Game. Juurikin tämä nimenomaan. Siinä kohtaa, kun poilla hätää kärsimässä, RCK sanoo, meitsi tulee auttamaan. Siinä kohtaa iso quadran kill sekaan ja tilanne rauhoittuu. Gigantti oli tässä turnauksessa edelleen täysin voittamaton. Joo, kyllä tässä nähtiin, että yksi joukkue oli selkeästi muitten yläpuolella ja no, tässä nähdään se ero, että kun on Contenders-tason joukkue, niin mitä se käytännössä tarkoittaa. Ja no, se, että joukkue pystyy pelaamaan turnauksen häviämättä yhtään karttaa, niin se kyllä kertoo joukkueen tasosta. Sitten taas vastaavasti, no, Ensellä mahdollisesti oli se tilanne, että siinä edellisessä matsissa oli jo, siinä oli paljon intensiteettiä ja vähän näytti, että ehkä se isoin puhti oli jo annettu siihen matsiin. Ja nyt ei enää löydetty sitä uutta vaihdetta tähän touhuun. Ja tähän väliin me mennään siellä lavalle, kun nähdään noin Team Gigantin äijät komeasti rivissä. Odottamassa sitä hetkeä, kun saa ottaa itsellensä sitä pytyn kantoon pokaali. Ja se nyt semmoiseksi voisi sanoa, se on pokaali. Kyllä, mutta tossakin joukkueessa on kuitenkin monta kaveria, joille, no, ei voisi olla välttämättä ensimmäinen turnaus. Osalle ensimmäinen turnausvoitto ja osalle sitten muuten vaan tämmöinen, niin kuin, ei ihan mahdottomasti ole voittoja, niin varmasti maistuu hyvältä. Juurikin näin, ja tähän kumminkin Gigantipojat lähti hakemaan siinä kohtaa. Siellä on tosi isot
tappaa täytettävänä siihen, mihin nimenomaan vanha rosteri oli tehnyt heille tilanne tarvetta. Ja tätä se tuottaa. Joo, ja tässä on hyvä alkio lähteä rakentamaan. Ja kun Contendersi aikanaan alkaa, niin se on tosi mielenkiintoista nähdä, että mihin tämä joukkueen rahkeet riittää ja millä tasolla tämä on Euroopan mittakaavassa. Että Suomen mittakaavassa ollaan nähty, että no, hyvin samassa tilanteessa, mistä vanha gigantti lähti, niin jatketaan samasta kohtaa. Hyvä. Jatketaan samasta kohtaa, niin myöskin Lavarenolla siellä pääsee juhlimaan turnauksen voittoa. Olepa hyvä, Tonttu. Yes. Kiitos pojille. No niin, arvoisa yleisö, teidän voittajana on tässä Team Gigantti. Nyt ennen kuin päästään pojat kuitenkaan pokaaliin, niin aloitetaan tämä palkintojen jako kuitenkin matsin tärkeimmästä, oikeastaan koko turnauksen tärkeimmästä pelaajasta, eli Red Bullin MVP-palkinnosta, jota jakamaan meille tulee Eemeli Ikonen, valitsija, henkilö, extraordinaire. Gigantille voitosta. Tällä kertaa Red Bull MVP-palkinnon saajaksi Raati on valinnut semmoisen henkilön, joka on noin kuukauden verran pelannut tällä hetkellä vaan sitä roolia, missä oli turnauksessa tällä hetkellä. Ja siihen nähden aika älyttömän tahansa suorittamista ja käytännössä katsoen rooli, mistä ei hirveästi pitäisi näkyä niin paljon impaktia, niin impaktia näkyy oikeastaan koko ajan, varsinkin diivapommien muodossa. Joten pitemmittä puheitta otetaan tähän meikäläisen viereen Richard RCK Kanerva. Onneksi olkoon. Kunnon tuuletukset vielä siitä yleisölle. Ja näin on muutama kuva saatu otettua, joten keskitytään nyt siihen tärkeämpään. Eli pojat, tää on teidän hetki. Ottakaa sit kaikki irti. Tulkaa edemmäs. Tulkaa siihen eteen vaan. Semmoinen kunnon tiimipose. Tää on ainutlaatuisia hetkiä. Vaikka näitä tulee varmaan 3 teille ensi vuoden puolellakin. With the new Omen desktop, we envisioned a powerful gaming machine that has accessibility at its epicenter. Designed to give the gamer complete access, we took a jet fighter-like approach to the panels and components, making them pop out or fold away for greater efficiency. The top-down view is strikingly accented with carbon fiber-like finishes, giving off the appearance of an advanced machine ready for battle. State-of-the-art graphics and the latest processors, the gamer is enabled to break limits and harness exceptional power. We provided an optional see-through door that allows a direct look into the heart of the machine. In low light or darkness, the internal components illuminate as if breathing fire. Since airflow is the key to high performance,
fans. We used 120mm fans and optional liquid cooling. We also integrated a carrying handle into the top of the design to enable flexible transportation. With longevity in mind, we designed the Omen desktop for upgradability that future-proofs this machine. Harness the power of total domination with the new Omen desktop.